Pakettiin näköjään tullut. Uutta palikkaa kotarille. Semmonen. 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 Semmoset. Semmonen. Semmonen. Ja semmonen. Eiköhän me oteta näistä bensaletkuista tälleen ekana. No, lähtee helposti. Noniin. Sillä lailla. Oi perkele. Saatana! Voi vittu! Siinä on vanhat piuhat. Letkut. Ja itse mä ajattelin, että mä vaihan nyt tohon samaan ton pääsuuttimen. Ei oo kokoja. Tosta löytyy. Siitä mä en kyllä ihan oikeasti ymmärrä, kun jotkut jonnet jaksaa väittää, että kun on niin vaikea vaihtaa pääsuutin. Mitenkään niin? Miten niin? Kotarissa on ainakin ihan järkyttävän helppo. Kaasarin yläruuvut irti, käännät kaasari. Noniin. Otat nää muutaman rapun irti. Niin se on siinä. Niin mikä voi olla niin vaikeet? Noniin. Voi vittu!